Yksittäisten osakkeiden liikkeitä ohjaavat yrityskohtaisten uutisten lisäksi muun muassa laajemmat uutiset talousnäkymiin tai keskuspankkien toimiin liittyen. Nousukaudella yritysten investoinnit ja kuluttajien kysyntä näkyy kasvavana tuloskehityksenä yrityksissä ja osakkeissa, kun taas sitten laskukaudella tilanne on päinvastainen. Vaikutus ei kuitenkaan ole aivan sama kaikkiin osakkeisiin. Mitkä ovat tärkeimmät talousluvut, joita osakesijoittajan kannattaa seurata? No, jos pitää valita niin yksi luku, niin mä keskittyisin katsomaan ennakko-ostopäällikkö indeksilukuja ja nimenomaan teollisuuden, koska talous tuppaa menemään sillä tavalla, että teollisuus menee edeltä ja palvelut ja muut komponentit ovat jäljessä. Ja ennakko on tietenkin se ensimmäinen arvaus ostopäällikköindeksistä sitten, kun semmoinen noin 70% havainnoista on jo huomioitu. Okei. No mitä ne ostopäällikköindeksit kuvastaa? No ne kertoo talouden aktiviteetin tasosta. Ja nämä ennakko-ostopäälliköt on niin kuin se ensimmäinen signaali oikeastaan siitä, että minne talous on menossa. Ja talous menee sillä tavalla, että niin kuin aaltomaisesti, että mennään pitkään ylöspäin ja sitten alaspäin ja voidaan yrittää tarkastella sitten mahdollista käännettä esimerkiksi, tai kiihtyykö tai hidastuuko tahti. No miten osakesijoittajalla on tosi tärkeää yrittää ennakoida sitten niitä taantumia ja laskumarkkinoita, niin miten niitä voi ennakoida ja miten niiltä voi suojautua? No se onkin tuhannen taalan kysymys, että miten taantumia voi ennakoida. Ehkä se kuulunut fraasi on, että talous ei kuole vanhuuteen, vaan sairauteen. Mm. Että siis kyllä tyypillisesti taantumat tulee jonkun yllätyksen muodossa, että se on joku kriisi, poliittinen kriisi tai sitten kauppasota, sota, tämän tyyppinen niin kuin taloudelle ulkopuolinen tapahtuma, joka yleensä niin kuin, tai sitten esimerkiksi joku pääomamarkkinoilla tuleva niin kuin kupla voisi olla tämmöinen arvostusongelma. No miten sitten osakesijoittaja voi suojautua, jos pystyy ennakoimaan sen taantuma- ja laskumarkkinan? No oikeastaan ainakin kaksi tapaa, että riippuen vähän niin kuin, että mikä on näkemystä. Yksi on se, että valikoi semmoisia defensiivisempiä yhtiöitä salkkuun, kuten esimerkiksi niin kuin kulutuspalveluita myyviä yrityksiä tai näin poispäin, ja välttää sitten tämmöisiä syklisiä osakkeita. Ja toinen sellainen niin kuin raaempi, brutaalimpi tapa, vaan niin kuin kylmästi nostaa käteisen painoa salkussa. Siinä tietenkin aina riskinä on, että on pois markkinoilta silloin, kun markkina vielä jatkaa nousua, jos ei olekaan ennakoinut oikein sitä. Näin on. No miten sitten pitäisi ajatella tästä rahapolitiikasta ja miten se suhtautuu sitten osakkeisiin? Eli miten rahapolitiikka vaikuttaa osakkeiden kehitykseen? No ennen vanhaa niin se ei juuri mitenkään, mutta se on tämä niin kuin nykyaikainen ilmiö, että rahapolitiikka on niin kuin poliittisten riskiohjelta oikeastaan se keskeinen markkina-ajuri. Kyllä, että rahapolitiikka on niin kuin jopa se dominoiva markkina-ajuri. Ja kerro vähän vielä, että mikä on rahapolitiikan ja osakemarkkinoiden suhde? No, keskeinen. Johtuu siitä, että ehkä ennen vanhaan talouspolitiikka oli kahdenlaista, että oli fiskaalipolitiikkaa ja rahapolitiikkaa ja pääpaino oli fiskaalipolitiikassa, mutta johtuen akateemisista muotivirtauksista, niin rahapolitiikassa tullut niin kuin tämä ainoa talouspolitiikan väline, joten rahapolitiikan myötä ohjataan taloutta. Ja taloushan on se, mikä lopulta määrittelee osakemarkkinoiden suunnan. Joten se on tämmöinen keskeinen ohjauskeino ja sen takia keskeinen asia myös osakemarkkinoiden kannalta. No mitä osakesijoittajan kannattaa sitten seurata keskuspankkien osalta? Mitkä asiat vaikuttaa eniten tällä hetkellä? No keskuspankkipolitiikka tai rahapolitiikka on nykyään aika moninaista. Että ennen vanhaan se oli yksinkertaista, että katsottiin, että nostetaanko vai lasketaanko korkoja. Ja oli jopa sellaisia aikakausia, että esimerkiksi Amerikassa Greenspan ei välttämättä edes kertonut, että hän oli muuttanut korkoja, mutta nykyään keskuspankit ovat läpinäkyviä ja julkaisevat päätöksensä. Valitettavasti kyllä nämä päätökset on tosiaan niin kuin moniselitteisempiä, että ei ole vain korkopolitiikkaa, vaan myös näitä epätavanomaisia keinoja, niin kuin QE:ta. Ja myöskin ehkä kaikkein keskeisin väline on ihan vaan viestintä, että keskuspankit viestittävät, että mitä he tulevat tekemään tulevaisuudessa. Että ei pelkästään päätökset, myöskin tämä keskuspankkien viestintä on keskeinen osakemarkkinan kannalta. Don't fight the Fed. Tämä sijoitusmarkkinoiden lentävä lause tarkoittaa, että älä taistele keskuspankkien toimia vastaan.
Vaikka yritysten tai talouden tilanne olisi heikkenemässä, niin etenkin viimeaikaiset keskuspankkien mittavat rahapoliittiset elvytystoimet ovat riittäneet tukemaan osakkeita. Eli osakkeet nousevat, vaikka syitä nousulle ei välttämättä aina olisi.